Sitten se puhuu alkuun, että hän ei voi tulla leirille, kun hänellä on ne kotieläimet. Niin. Ja aina se puhuu, kun hänellä on ne kotieläimet. No mä ajattelin, mitkä hitoa elää, mitä ihme, et onko sulla jotain koiria? Ei, kun hän osti 12 hevosen kopukkaan. Ajattelin, että se on harrikka näköinen kaveri. Ja hän reppana ostaa 2 hevosta, ettei ne joudu johonkin tuonne noin työhevosia, ettei ne joudu matkankaan tehtaalle. Niin hän ostaa ne sinne sitten eläkin. Ei, kun ne on hänellä lemmikeitä, ei niillä mitään tehdä. Joo, se oli se. Mikä se kutsu? Se osti nyt uuden kutsun, sillä on semmoinen kuin OH10 Aarne Sakari. Joo, mutta se on OH1 Gideon. Gideon Matti Paavo vai? Gideon Matti Paavo, joo. Mutta aivan, se on, niin, se on hyvin erikoinen. Just tämä, että ostaa 2 hevosta niin kuin eläkkeellä oli. Kyllä siellä mahtuu meille asumaan siellä niin kallissa, kun elokin. Hänen kotieläin. Toisi ostaa ilmalämpöpuun, kun lämmittää, niin toinen ostaa hevosen. Lämmittää mun toinen tupa. Joo, kun se ulkoasu tosiaan, kun se oli jännä näköinen. Aivan hienoa. Muistan ensimmäisenä, että olet näin. Vielä kerran kuvertsetta on 8-5. Tää oli ollut kolme Paavo Ville, mutta en pysty lukemaan tuo huomioon. Se vaihtoi siihen,